Morjesta vaan kaikille! Nyt mä teen videon uudesta konseptista. Eli mulla on tässä pelikortit, mikä mä sain yhdeltä fanilta lahjana. Eli tässä on kortit. Näyttäisikö ne olevan järjestyksessä? Ne ei ole järjestyksessä, tää on niinku sekoitettu. Eli tää kortin numero, tää ei tällaista harjoitusta, ei se arvonta vielä. Sieltä tulee numero 3, risti. Niin 3 määrittää, kuinka pitkä video tehdään. Ja sitten tää risti määrittää sen, että mistä aiheesta. Hertta on miksaustutoriaali, pata ja joku hauska sattumia omannut tarina, joka liittyy muusikon uraasi. Sitten ruutu ja salaisuus kautta konsepti. Ja ristillä sitten video mistä tahansa studiolaitteistosta tai soittimista. Eli nämä aiheet, nämä pitäisi olla sellaisia, mistä teille on mahdollisimman paljon hyötyä ja apua. Sen ympärillä mä oon aina halunnut rakentaa tämän kannuni. Ja sit mä jätän tänne pakkaan nämä jokerit. Ja se syy on se, että jos tulee jokeri, niin silloin mun pitää tehdä ton mun orankini kanssa sketsi. Eli yrittää sillä tavalla viihdyttää teitä. Ja mulla on siihen jo systeemi, että älkää siitä huoliko, että lupaan, että se on todella viihdyttävää. Katsotaan. My life is complete! Just kidding. Suoritetaan arvonta. Tehdään silleen, että mä tein kyselyn tässä yksi päivä Instagramissa. Jos tuli kyllä vastauksia enemmän, niin mä otan päältä. Jos tuli ei vastauksia enemmän, niin mä otan tätä alta. Ja se kysely oli semmonen, missä mä kysyin, että miten menee, miten voit. Hyvin vai huonosti. Vastasitte, että keskimäärin hyvin, 67% hyvin. Katsotaan, siihen laitetaan kortti. 8 minuutin video, risti. Video mistä tahansa studiolaitteistosta tai soittimista. No tää itse sopii siinä mielessä, että mulla oli tässä yksi päivä video, missä mä aloin korjaamaan näitä mun koskettimia. Tässä niinku on tää piirisarja, eli tää mainboardi, miksi katsotaan vähän niinku emolevy. Mä tein aikaisemmin sen korjauksen tähän, jossa mä vaan ilmastointiteipillä vähän niinku tilkin sitä liitosta, jolloin tää piuha pysyy paremmin siihen sisällä ja silloin mulla on parempi kontakti siihen itse liittimen siitä johdosta. Sanotaan tosin puoli vuotta se toimi tosi hyvin, mutta sit se alkoi pätkiin taas ja mä oon tosi paljon viimeaikaisista biiseistä niin tehnyt vaan näppäimistöllä. Musta on jopa tullut aika hyvä soittaa näppäimistöllä. Mulla on tarinoitakin jaettuna Instagramissa, missä mä soitan näppäimistöllä. Mutta tää on loistava aihe, mistä mä haluan puhua. Eli tässä on mun Korgin Micro Key. Mä löysin sellainen instrumenttiosa-sivuston, josta mä tulen tilaamaan uuden tämmösen piirilevy. Ei tarvitse mitään muuta ja se on yksinkertainen korjaus, koska mun ei tarvitse laittaa kuin nämä piuhat takaisin kiinni. Nämä liitetään täältä tietysti, koska täällä on näitä penderit. Nämä on tosi hyvän tuntuiset tästä. Mä oon tykännyt. Ainoa negatiivinen, minkä mä sanon tästä, on se, että nämä näppäimet on aika pieniä, mutta se on juuri se taikakin osittain. Se on samanaikaisesti hyvä asia, että huono asia, koska kun ne on pienet, niin tää pystyy olemaan tää kosketin pienempi, jolloin tää vie pöydästä vähemmän tilaa. Se on sekä että. Osittain syynä on se, että ne näppäimet on pienet, joten mä oon herkempi tekemään soittovirheitä. Teille, että nämä kyseiset Korgin Micro Keyt, tässä esimerkiksi 25 koskettimen malli, niin torista käytettynä 20 €, eli tää ei ole mikään rahakysymys todellakaan. Että pystynkö mä tilaan tuolta osan ja sit korjaa. Jos mulla on esimerkiksi tunnearvo just tälle kyseiselle instrumentille. Esimerkiksi mä oon tällä tuottanut 20 € koskettimella 30 €. Mä ostin tämän käytettynä uudessa paketissa 30 €. Arvo voi olla joku 100 €. Todella monia semmosia biisejä, mistä mä oon saanut kunniakirjoja. Tällä ne on soitettu. Mitä mä tästä kyseisestä mallista myyn hirveästi? Sen tässä on pitch bendi, tää oktaavien valitsija. Sitten tämä modulaatio, se ominaisuus, mikä tässä on parasta juuri minulle, mikä saattaa olla myös sinulle. Eli niin kuin te näette, näppäimistö ja tässä nämä koskettimet, kuinka vähän se vie tilaa. Se pysyy hiirivapaana, koska se on se 37. Tässä on 3 oktaavia. Sitten sä voit siirtää sen vaikka pois tästä helposti nostaan sen, koska se on kätevän kokoinen. Eli se ei koskaan tiellä, koska se on sopivan kokoinen. Kätevyysaspekti. Toinen juttu, mistä mä haluan puhua, niitähän on sellaisia kalliita koskettimia, eli vibraatto tavallaan niihin näppäimiin. Sillä saa lisättyä tätä artikulaatioa kyllä siihen soittoon, mutta mä jotenkin tykkään itse tästä
tämän Benderin analogiasta, että sä teet sitä sillä Benderillä. Osittain siksi, koska mä oon kitaristi, ja siinä se on hyvin manuaalista. Se suorittaminen on hyvin manuaalista. Eli sä otat tämmösen kitaran, missä sulla on kelluvat alla, niin se on tätä. Alesis oli tää legendaarinen. Meillä oli tämmönen rumpusetti meidän reenikämpällä, vähän semmonen niinku vitsi enemmän, mut yllättävän hyvä soundi. Ja sillä oli hauska soittaa, me soitettiin muun muassa Master of Puppetsista coveriversio niillä. Sitten Alesis samalta valmistajalta olisi tämmöiset koskettimet, mut sit jotenkin tuo Alesis-merkki taas sitten, niin se on vähän semmonen ehkä halpamyyntimerkki, ja Korg on pitkän linjan merkki, mä ajattelen. Niin semmonen kuin Arturia 49 Essentials. Tossa olisi aika semmonen kivo. Mulla löytyy nää padit täältä jo. On ollut tää kytkettynä, tää Traktor Control S2. Kontrollerin sä voit ohjelmoida tekee minkä navikan mitä tahansa FL Studiossa. Se on siitä hauska. Mut tää on yksi Arturia, mä pidän tosi legittinä. Mut mä oon ollut Korg-merkkiystävällinen, sen takia mä oon enemmän ehkä perässä tämän korjauksen kanssa. Tuun testaan sitä osantilausta. Jos se on alle 20 € se osantilaus, niin mä teen sen teidän takia sen video. Mut anyway, tää on liian bulkki tossa suunnassa just. Laitan mun näppiksen päälle, se ei ois vaan convenient. Tää on just semmonen niinku passeli. Mä en osta sitä. Tässä on jo se velocity, kun sä soitat hiljaa, niin se tulee siihen raidalle. Sitä artikulaatioa mä en saa, kun mä nauhoitan näppiksellä. Sitten mä joudun lisään sen manuaalisesti sinne sen artikulaatio. Orgaanisuutta siihen digitaaliseen musiikkiin. Ja tää on yksi tapa, musta se on tärkeä yksityiskohta juuri se velocity. Pedaalin tähän tietysti saa myös. Täällä on lähtö pedaalille. Sustain-pedaalille. Et se on yksi, mitä mä oon miettinyt. Sitten voisi olla iloa. Mutta sitäkin pystyy automatisoimaan, niin se on aina vähän 50-60. Mut joo, tätä mä en ottaisi. Mun tärkein attribuutti on se, että se on riittävän pieni. Näissä on hyötyä, jos on vähän isommat näppäimet, se on kivempi soittaa. Se kätevyys, tässäkin on liikaa niin oikeasti näppäimiä, aivan turhaa, et sä tarvii mitään tommosia. Sulla on ne näppäimet siellä ohjelmassa. Ja se on paljon nopeampi hiirellä säätää kuin tosta jotenkin tönkösti. Ja joudut erikseen vielä ohjelmoimaan sinne ohjelmaan. Ja sitten kun sä suljet sen projektin, niin ne ei ole enää ne säädöt siellä. Ja jos sä vahingossa nykäset jotain, niin sit kaikki on pielessä, joten tää ei ole hyvä juttu. Sitä vahinkoa ei tapahdu siellä ohjelman sisällä niin helposti. Mutta mä kiitän teitä seurasta. Tää oli mun instrumenttivideo. Ja nyt oli sille ristille 8 minuutin video. Kiitos seurasta. Peace out!